palomiesten syövistä muiden pohjoismaisten parlamenttien edustajien kanssa, ja se hänen ainoa ja paras lentonsa lähti kello 16. Ja hän kovasti pahoittelee, ettei nyt itse ole paikalla. Tässä kävi tämmöinen järjestelysloppi, joten nyt te joudutte tyytymään minuun kansanedustajan sijasta tällä hetkellä. Mutta välitän Arin terveiset, mitä Ari on pyytänyt minua puhumaan. Elikkä luen nyt ihan tästä näin. Monet kilpirauhaspotilaat ovat olleet yhteydessä kansanedustajiin ja ministereihin saadakseen sitä hyvää hoitoa, joka heille lain mukaan kuuluu. Lain mukaan potilaalla on oikeus laadultaan hyvään terveyden ja sairaanhoitoon. Hänen hoitonsa on järjestettävä ja häntä on kohdeltava siten, ettei hänen ihmisarvoaan loukata sekä että hänen vakaumustaan ja hänen yksityisyyttään kunnioitetaan. Kilpirauhasen vajaatoiminnan hoidosta esiintyy 2 erilaista hoitolinjaa. Molemmat hoitolinjat perustuvat lääketieteellisiin hoitoihin ja menetelmiin. Molempien hoitolinjausten edustajat katsovat, että potilaan oikeudet toteutuvat heidän hoitolinjauksellaan. Itse en ole lääkäri, mutta sen perusteella, mitä olen kyseisestä sairaudesta ja sen hoidosta saanut selville, uskon, että molemmat hoitolinjaukset yhdistämällä saavutettaisiin potilaan etu nykyistä paremmin. Nyt vallitsevassa tilanteessa vastakkainasettelu on niin jyrkkä, ettei pystytä keskustelemaan asiallisesti ja lääketieteellisin perustein eri hoitojen hyödyistä. Toivon, että tästä asiasta voidaan käydä asiallista keskustelua, jonka päämääränä on potilaan etu. Olen itse halunnut auttaa tässä ja nostaa tämän tärkeän asian keskustelun aiheeksi myös täällä tänään. Perussuomalaisella puolueella ei ole puolueena linjausta tässä kilpirauhaskiistassa. Viime eduskuntakaudella minä ja kansanedustaja Reijo Hongisto olemme tehneet kirjallisia kysymyksiä ministerille kilpirauhaspotilaiden hoidosta. Kysymysten aiheena on ollut erityisesti niiden potilaiden asema, jotka käyttävät erityisluvallisia kilpirauhaslääkkeitä. Olemme toivoneet korjausta näitä lääkkeitä käyttävien potilaiden asemaan. Eli Arin ja minun puolesta lämpimästi tervetuloa tänne tilaisuuteen. Ja sitten antaisin puheenvuoron Taijalle. Ole hyvä, Taija. Ja anteeksi, mä joudun itse hakemaan näitä monisteita lisää. Mä tulen ihan 2 minuutin kuluttua takaisin. Oikein hyvää torstai-iltapäivää kaikille. Ensinnäkin haluan kiittää, että olen saanut tulla puhumaan kilpirauhasen vajaatoiminnan hoidosta ja eri lääkitysvaihtoehdoista sekä vähän muustakin. Se, että seison nyt tässä, niin ei ole mitenkään itsestäänselvyys, sillä endokrinologiyhdistys ja muutamat kollegani ovat yrittäneet estää tämän tilaisuuden. Heidän mielestään minä en ole arvoinen puhumaan näistä asioista. Minut on leimattu puoskariksi, puuhaalääkäriksi, uskomuslääkäriksi. Nämä väitteet eivät pidä lainkaan paikkansa. Toivoisin, että nämä ihmiset, kollegat, jotka tällaista väittävät, tulisivat keskustelemaan minun kanssa kasvotusten. Voin vakuuttaa teille, että toimintani perustuu täysin lääketieteellisiin faktoihin. Mitään, mitä tällä luennolla alustuksellakin kerron, ei ole minun oma keksimää. Ja sen te näette näistä monisteista kyllä varsin hyvin, mistä lähteistä nämä on otettu. Ja myöhemmin keisit, joista kerron vähän ylimalkaisesti, niistä on mustaa valkoisella. Endokrinologiyhdistys on sitä mieltä, että heidän olisi pitänyt olla täällä myös puhumassa, kertomassa se heidän kanta. Mutta toisaalta endokrinologiyhdistyksellä on paljon omia koulutustilaisuuksia, johon
meitä ei pyydetä paikalle puhumaan tai sanomaan, keskustelemaan. Jotenka siinä mielessä, eiköhän puntit ole siinä mielessä ihan tasan. Toisaalta minun ei tarvitsisi tässä edes seisoa, mikäli asiat olisi Suomessa hoidettu hyvin. Mikäli endokrinologit olisivat hoitaneet asiat hyvin. Minä kirurgina, silloin kun en vielä Kilpirauhasesta ollut millään tavalla kiinnostunut sen syvällisemmin, niin ihmettelin, että kun sairaudet, yleensä kun potilas tulee vastaanotolle, niin laitetaan ne sairaudet. Ja nousit siihen alkuun, niin melkein kaikilla oli Kilpirauhasen vajaatoiminta. Ja sitten kun näitä samaisia potilaita, heidän peräpukamiaan operoin, heidän suolistovaivojensa takia, ummetuksen tai ripulin takia, tai sitten kun minä niitä heidän verisuoniansa olen leikannut, niin hirveän monilla oli Kilpirauhasen vajaatoiminta. Niin vähitellen tämä alkoi minua kiinnostaa yhä enemmän ja enemmän. Ja sitten kun tiedetään, joka on kiistaton tosiasia, että ihmisillä, joilla on varsinkin hoitamaton tai ei oikealla lääkityksellä hoidettu Kilpirauhasen vajaatoiminta, heidän sydän- ja verisuonisairauksien riski on huomattavasti kohonnut. Ja se on kiistaton asia. Myöskin mielenkiintoinen yhteen sattuma, jos se on yhteen sattumaa tai sattumaa, on se, että Kilpirauhasen vajaatoiminnassa kolesteroliarvot lähtevät yleensä nousuun. Se on täysin kiistaton asia. Ja onkin mielenkiintoista, että joka toinen ihminen maailmassa 50% kuolee sydän- ja verisuonisairauksiin. Noin puolella heistä on kohonneet kolesteroliarvot. Siitä ei sen enempää. Ja sitten mennäänpäs eteenpäin asiassa. Ihan perusasiaa, koska en tiedä kuinka moni, näyttäisi siltä, että aika monikin tietää ihan perusasiat, aivan maallikotkin, mutta käydäänpä kuitenkin läpi vielä ihan perusasioita. Eli kilpirauhanen on tuossa kilpiruston alapuolella oleva perhosen muotoinen melko suuri sisäeritysrauhanen ja sen paino on 15-30 grammaa, korkeus korkeammalta mitaltaan noin 4 senttiä ja kilpirauhaspuoliskot yhteenlaskettuna noin 4-5 senttiä. Kilpirauhasen tehtävänä on tuottaa kilpirauhashormoneja, pääasiassa T4-hormonia eli tyroksiinia, joka on niin sanottu varastomuoto tai esihormoni. Kilpirauhasen tehtävänä on tuottaa myös T3-hormonia eli trijodityroniinia, joka on aktiivinen muoto. Kilpirauhanen siis tuottaa 20% T3-hormonia suoraan verenkiertoon. Ja 70-luvulla ymmärrettiin, että tämä varastomuoto muuttuu solussa T3-hormoniksi, eli siihen aktiiviseen toimivaan muotoon. 80% muuttuu optimaalisessa tilanteessa T4-varastohormonista. Mutta tänä päivänä me tiedämme, että esimerkiksi jos deiodinaasi-entsyymi 2, jossa on erilaista polymorfismia, eli eri lailla toimivaa geeniä, niin joilla tämä geeni toimii huonommin, niin tämä entsyymi toimii huonommin. Ja näin ollen tuo 80% ei silloin pidä lainkaan paikkansa, jos deiodinaasi-entsyymi 2 on havaittu selvä geenivirhe. Uusimpien tutkimusten mukaan noin 12% löytyy tämä geenivirhe. Suomessa tätä entsyymiä on pystytty mittaamaan, tutkimaan, DNA-testi siis, posten limakalvolta jo yli vuoden ajan. Ja hyvin monella potilaalla, jolla tyroksiin ei toimi.
puhdas tyroksiin löytyy tämä deiodinaasi-entsyymi 2 geenivirhe. Deiodinaasi-entsyymi 2 löytyy paljon lääketieteellisessä kirjallisuudessa. Tosiaankin deiodinaasi-entsyymi 2 on vain yksi tämmöinen entsyymi, joka liittyy tähän kilpirauhasmetaboliaan. Niitä on paljon muitakin, mutta tämä on nyt sellainen, jota pystytään tutkimaan. Kilpirauhanen tuottaa myös kalsitoniinia, joka säätelee fosfori- ja kalsiumaineenvaihduntaa. Kilpirauhashormonit, joita siis pääasiassa T4 ja T3, eli tätä varastomuotoa ja tätä aktiivista muotoa, ne on siis nämä pääasialliset, mutta myös T2 ja T1-hormonia kilpirauhanen tuottaa tai niitä muunnetaan. Niistä en nyt tässä alustuksessa puhu enempää. Joka tapauksessa kilpirauhashormonit ovat elämälle välttämättömiä. Uuden elämän alku ja ylläpito vaatii toimivaa kilpirauhasmetaboliaa. Kilpirauhashormonia tarvitaan jokaisessa solussa, joka ikisessä 100 biljoonassa solussa, jota ihmisessä on. Ja jos kilpirauhashormonia ei ole riittävästi solulle saatavilla syystä tai toisesta, on hyvin selitettävissä se, minkä takia nämä oireet voivat olla hyvin moninaiset. Toki kilpirauhasen vajaatoimintaan liittyy myös tietynlaisia tyyppioireita tai oirekasaumia, josta sitten vähän myöhemmin. Eli kilpirauhashormonit ovat elintärkeät kasvulle ja kehitykselle, ja tämän vuoksi esimerkiksi vastasyntyneet seulotaan. Seulontaa ei ole tapahtunut kovinkaan pitkään, sillä esimerkiksi oma serkkuni, joka on mua noin 10 vuotta vanhempi, on vammautunut. Hän on kehitysvammainen sen vuoksi, että silloin ei näitä kilpirauhashormonia seulottu. Kiinassa on myöskin todettu tällaisia sukuja, jossa näillä kiinalaisilla perheillä, suvuilla on tämä deiodinaasi-entsyymi 2 erittäin vaikea geenivirhe. Ja näillä lapsilla normaalit kilpirauhasarvot ovat siis viitealueella, mutta heillä on tämä deiodinaasi-entsyymi 2 geenivirhe, joka vaikuttaa sillä tavalla, että se T4-hormoni ei muunnu siihen aktiiviseen muotoon siellä solussa. Ja näissä suvuissa on paljon kehitysvammaisia. Tämä artikkeli, jonka löysin, niin on Lancet, eli yksi vaikutusvaltaisimmista arvostetuimmista lääketieteellisistä julkaisuista. Kilpirauhashormonit säätelevät sokeri-, valkuais- ja rasva-aineenvaihduntaa, eli ilman kilpirauhashormonia ei ole elämää, ilman toimivaa kilpirauhashormonimetaboliaa ei ole kunnollista elämää. Sitten tässä on tämmöinen vähän monimutkaiselta näyttävä kuva, mutta jotta ymmärretään hieman, millä tavalla kilpirauhasen toimintaa säädellään, niin ihan kursorisesti käyn tämän läpi. Eli siinä on ydinviireä nuoli, joka osoittaa aivolisäkkeeseen. Aivolisäke säätelee kilpirauhasta. Ja silloin kun kilpirauhasta pitää piiskata, TSH on tietyllä tasolla. Silloin kun aivolisäkkeen pitää käyttää niin sanotusti raippaa, silloin kilpirauhanen on toiminut hieman vajaasti tai laiskasti, jolloin kun sitä raippaa pitää käyttää, että toimi nyt kilpirauhanen, niin silloin TSH nousee, mikäli aivolisäke on kunnossa. Ja sitten kun sitä raippaa käytetään, kilpirauhanen erittää sitten näitä hormoneja, pääasiassa T4 ja T3-hormonia sinne verenkiertoon. Ja kun sitä on siellä verenkierrossa, niin sieltä menee sitten viesti takaisin sinne aivoihin. Ja se feedback voi olla negatiivinen tai positiivinen. Negatiivinen feedback tarkoittaa sitä, että okei, verenkierrossa on nyt riittävästi kilpirauhashormoneja, ei tarvita enää raippaa. Ja sitten jos se on positiivinen, eli niitä ei ole riittävästi siellä, niin silloin
raippaa tarvitaan lisää ja TSH lähtee nousuun. Eli tämä ihan lyhyesti tästä säätelystä. Kilpirauhasen vajaatoimintaa sairastaa tätä klassista vajaatoimintaa noin 300 potilasta. Ei 300 000 potilasta tietenkin, joka on noin 5% väestöstä. Tämä määrä on melkoisen pieni. Tiedetään kuitenkin, että tämä määrä kasvaa koko ajan. Jos ajatellaan, että se kasvaa koko ajan, niin 10% väestöstä tarkoittaa jo 560 000. 20% tarkoittaa jo 1 120 000 potilasta. Muualla maailmassa sairastavuus on noin 6-17%. Cooper et Beyond 2012 julkaisussaan ovat näin havainneet. Väliinputoajia on kuitenkin potilaat, joilla on selkeät vajaatoiminnan oireet, mutta laboratorioarvot ovat viitteissä tai rajoilla. He eivät useinkaan saa oikeaa diagnoosia eikä oikeaa hoitoa ajoissa. Ja sehän tiedetään, että kilpirauhaspotilaat, kun kertovat tarinaansa, joilla on vajaatoiminta vihdoin diagnosoitu, he sanovat, että heillä on ollut oireita jo 10 vuotta tai 15 vuotta, mutta että verenkierrossa nämä kilpirauhashormonien määrät ovat kuitenkin ihan viitealueella. Ja kun tämä asia tiedetään, että nämä potilaat oireilevat jo paljon ennen, kun se tulee ilmeiseksi ja verenkierrossa kilpirauhashormonien määrä vähenee, niin sanotaan, että minulle kirurgina, suoralinjaisena, viivaisena, toimintaisena ihmisenä, niin mä ihmettelen sitä, että minkä takia tähän ei endokrinologit esimerkiksi kiinnitä huomiota. Osa endokrinologeista on sitä mieltä, että totta kai, jos potilas on selvästi oireinen, vaikka ne olisivat arvot viitteessä tai rajoilla, niin totta kai, senhän takia me lääkärit ollaan koulutettu, että me autetaan potilaita. Me helpotetaan heidän kärsimyksiään ja voidaan tehdä hoitokokeilu. Ja jos oireet helpottavat, niin lääkäri voi vaan hurrata, että ihana asia, pystyn auttamaan sinua. En ymmärrä, miksi tästä asiasta on tehty tällainen kiista. Ja kuitenkin endokrinologit keskenäänkin kiistelevät tästä. Hoidetaanko kilpirauhasarvoja vai hoidetaanko potilasta? Vai hoidetaanko molempia, mikä tietysti on ihan kiistaton tilanne. Kerrotko vielä sen laboratorioarvion sen viitteen, mikä on normaali taso TSH? Tämäkin on mielenkiintoinen asia, nimittäin ne vaihtelevat suuresti. Ne vaihtelevat suuresti Suomen sisällä, ne vaihtelevat kansainvälisesti, joten en mene siihen sen tarkemmin. Mutta että Suomessa viitealuetta koko aika muutetaan. Kilpirauhasen vajaatoiminnan syyt. Eli tämä on otettu FDA:n sivuilta ja Suomen lääkärilehdestä numerosta 2215. Eli tiedetään, että jos suvussa kilpirauhasen vajaatoimintaa esiintyy, niin riski sairastua on suurempi. Autoimmunisairaus, kuten Hashimoton tyreoidiitti tai muu kilpirauhastulehdus, aiheuttaa vajaatoimintaa. Tietysti myös kirurgia, jos kilpirauhanen poistetaan temppuilun vuoksi, ja tietysti sädehoito. Jotkut lääkkeet, kuten rauhoittavat lääkkeet, esimerkiksi litium tai narkoottiset lääkeaineet. Kilpirauhassyöpä tai muu sairaus aiheuttaa myös vajausta, ja tietysti se, että se pitää hoitaa. Amyloidoosi, sarkoidoosi ja lymfooma ovat myös sellaisia, jotka aiheuttaa vajausta. Myös virusinfektion seurauksena kilpirauhanen voi alkaa toimia vajaasti. Ja hyvinkin yleinen jodipuutos, mikä suomalaisillakin on. Myös liiallinen fluorin saanti voi olla joskus syynä vajaa toimintaan. Kilpirauhasen vajaatoiminnan oireista otin lääkärikirja Duodecimista, joka on päivitetty 15.12.2014. Tämän mukaan kilpirauhasen vajaatoiminnan oireet ovat väsymys, paleluherkkyys, painonnousu, ummetus, sydämen sykkeen hidastuminen,
ihon kuivuminen, turvotukset silmissä, kasvoissa, säärissä. Ja mielenkiintoista on, että miksi tässä sanotaan, että vaikeaan kilpirauhasen toimintaan voi liittyä mielentilan muutoksia ja muistihäiriöitä. Kun esimerkiksi Mayo-klinikka, joka on yksi maailman tunnetuimpia, kuuluisimpia, arvostetuimpia klinikoita Yhdysvalloissa. Siellä kilpirauhasen vajaatoiminnan oireista sanotaan seuraavaa. Eli tässä ensimmäisellä, eli tuossa vasemmanpuoleisella sarakkeella on kaikki ne, mitä edelliselläkin slaidilla oli, mutta että siellä oli myöskin tämä mieliala, depressio-oire sekä heikentynyt muisti. Ne ei siinä siis ollut mitenkään tähdellisesti eikä alleviivattu, vaan ihan samanlaisena oireina kuin muutkin. Lisäksi, mitä tuolta edelliseltä slaidilta Suomen lääkärikirjasta ei löytynyt, niin on kohonnut kolesterolitaso, lihaskipu, arkuus ja jäykkyys, nivelten kipu, jäykkyys ja turvotus, myöskin tämmöiset hyvin voimakkaat kuukautiset, paljon vuotavat kuukautiset tai sitten epäsäännöllinen kuukautiskierto. Myös äänen käheys on tyypillistä sekä lihasheikkous. Sitten muista eri lähteistä keräsin vielä, mitä oireita vajaatoimintaan voi liittyä. Niin lapsettomuus ja keskenmeno, sehän tiedetään, jonka vuoksi esimerkiksi hedelmöityshoitoihin hakeutuvilta otetaan aina kilpirauhasarvot. Kuulon heikkeneminen, tinnitus, näön heikkeneminen, päänsärky, lihasten voimattomuus, joka oli tuolla jo, sekä todellakin nämä lämmönsäätelyhäiriöt, eli kehon alhainen lämpötila. Toisaalta paradoksaalisesti joillakin voi esiintyä liiallista hikoilua tai hikoilua ja palelua vaihdellen tai yhtäaikaisesti. Myös varhaiset vaihdevuosioireet voi olla kilpirauhasen vajaatoiminnan ensioireet. Myöskin kognitiivisten toimintojen heikkeneminen, keskittymiskyvyn puute, ajatuksen hitaus, puheen tuottamisen vaikeus, puheen hitaus, sanojen löytämisen vaikeus ja lukihäiriöt. Myös univaikeudet, kynsien heikkous, joissakin ole pitkittäisuurteet, voisi olla tämmöinen yksi merkki. Sydämen rytmihäiriöt, lisälyönnit ja flimmeri, eli eteisvärinä, voi myös olla seurausta vajaatoiminnasta tai huonosti lääkitystä vajaatoiminnasta. Korkea verenpaine ja nopea syke paradoksaalisesti myös voi olla. Ja kun laitetaan oikea kilpirauhaslääke, niin käykin niin, että verenpaine laskee, syke rauhoittuu, verenpainelääkitystä voidaan vähentää tai lopettaa. Myöskin ihan tällaiset kunnon niin sanotusti psyykkiset oireet, kuten maanisdepressiiviset oireet ja psykoosioireetkin, voi olla merkkinä kilpirauhasen vajaatoiminnasta. Ja näillä potilailla oireet loppuvat, kun pannaan kilpirauhaslääkitys kohdalleen. No sitten diagnoosista. Mennään kilpirauhaskiistaan. Kiistaton tilannehan on, että potilaalla on oireet ja kilpirauhasarvot TSH ja T4V selkeästi viitearvojen ulkopuolella. Kiistaton sekä kiistanalainen tilanne on, että potilaalla on oireet, mutta nämä kilpirauhasarvot ovat viitealueella tai raja-alueella. Kiistaton kiistanalainen tilanne on endokrinologien ja muiden lääkäreiden välillä sekä endokrinologien välillä keskenään. Hekin ovat tästä eri mieltä. Erittäin kiistanalainen tilanne on taas se, jos on oireet, kilpirauhasarvot T3V viitealueella tai viitearvojen ulkopuolella, mutta jos potilaalta on mitattu T3V ja RT3 suhde, niin se vasta kuulkaas esittää sellaista puoskarointia, että hyi. Eli mennään vähän tarkemmin tähän poikkeavaan T3-RT3 suhteeseen.
Tiedetään, että normaalisti toimivassa solussa aktiivisen T3-määrä on noin 2,5 kertaa suurempi kuin inaktiivisen käänteisen T3-määrä. Ja jos tilanne on päinvastainen, niin tiedetään, että solun kilpirauhashormonimetabolia ei ole normaali. Perustutkimus eri kilpirauhashormoneista ja niiden välisistä suhteista ja merkityksistä on tehty jo 70-luvulla I.J. Kopran toimesta, erittäin perusteelliset tutkimukset. Ja kun sanotaan, että ei RT3 tarvitse mitata, ei sillä ole mitään merkitystä, mutta kertoo se siitä ilmiöstä hiukan tarkemmin. Miksi me emme voisi selvittää sitä, mikä tuolla on taustalla, mikä on se kilpirauhasmetabolia solutasolla, ja tämä on yksi tärkeimpiä markkereita, merkkejä tällä hetkellä, jota tiedetään. Tutkijat määrittävät RT3 jatkuvasti lääketieteellisissä tutkimuksissa ja julkaisuissa. Esimerkiksi kun tein haun muutama päivä sitten lääketieteelliseen PubMed-tietokantaan, niin sieltä löytyi yhteensä 1847 RT3-osumaa ja vuonna 2015 yhteensä 22 asiaan liittyvää tutkimusta. Eli ei tämä nyt kansainvälisestikään nyt mikään niin ihmeellinen asia ole, eikä ole viite mistään puoskaroinnista. Tiedetään ja on täysin kiistatonta, että RT3 nousee pitkäaikaisen fyysisen, psyykkisen, emotionaalisen stressin tai tämä on sitten minun oma lisäämään väärän kilpirauhaslääkityksen, esimerkiksi puhtaasti T4-monoterapian eli tyroksiinin seurauksena. Ja on myöskin viitteitä siitä, että jos tämä deiodinaasi-entsyymi 2 geenivirhe todetaan niin, ja on tyroksiin lääkitys, niin RT3 on erittäin korkealla. Silloin ei tarvitse laskea edes mitään suhdetta, kun näkee, että nyt on kyllä pielessä kilpirauhashormonimetabolia siellä solutasolla. Ja merkittävää on se, että vaikka elimistön kuormitustila poistuu, mikä se sitten olikaan, niin tämä kilpirauhashormonien epätasapainoinen metabolia ei näytäkään poistuvan. Eli se RT3 onkin koko ajan korkealla, ilman että löytyy mitään selittävää syytä. Ja potilaalla on oireet. Ja täytyy myös huomata se, että RT3 on Suomessa edelleenkin Kela-korvattava tutkimus. Sitä analysoitiin Suomessa 2000-luvulle asti, mutta sen vähäisen käytettävyyden vuoksi sen analyysi Suomessa lopetettiin ja ilmeisesti myös analyysimenetelmä oli hieman heikko. Eli nythän menetelmät on tällä hetkellä kehittyneet erittäin paljon ja saadaan erittäin luotettavia määrityksiä tehtyä. Analyysit tehdään, mitä Suomessakin tehdään, niin pääsääntöisesti akkreditoiduissa laboratorioissa, kuten Genova Diagnostics, joka on maailmankuulu laboratorio, akkreditoitu sellainen, ja siellä muun muassa vuonna 2001 VTC-uhrien DNA analysoitiin kyseisessä laboratoriossa. Myös Mayo Clinicalla Yhdysvalloissa analysoidaan tätä RT3, eli näytteet lähetetään rapakon taakse. Oppiriita on tässä vellonut jo noin 3 vuoden ajan ja on tullut erittäin likaista jälkeä. Kyseisessä oppiriidassa keskeiset kiistakysymykset siis ovat: voiko lääkäri määrätä kilpirauhaslääkityksen oireiden perusteella? Millä kilpirauhaslääkkeellä tai lääkkeellä potilaita tulee hoitaa? Tai mitä tutkimuksia ennen kilpirauhaslääkityksen aloittamista tulee ottaa? Terveyskeskuksessa otetaan yleensä T4 ja TSH, ja joissakin, joissa on heikko taloustilanne, on tullut määräykset ylhäältä, otetaan vain TSH. Ja jos siinä on selvä poikkeavuus, lähdetään tutkimaan sitten muita arvoja. No sitten on nämä
jotka haluavat pikkusen tarkemmin määrittää sitä kilpirauhashormonien metaboliaa sekä niitä asioita, mitkä liittyvät tähän asiaan, kilpirauhashormonimetaboliaan, deioninasi-entsyymi 2 toimintaan ja niin edelleen. Eli siinä on aikamoinen määrä näitä tutkimuksia ja erityisesti nostaisin esiin tuosta kortisolin. Lääketieteellinen oppiriita, koulukuntakiista on siis meneillään ja kyseinen oppiriita on siis endokrinologien ja T3-lääkitystä potilaidensa hoidossa käyttävien lääkäreiden välillä sekä endokrinologien välillä. Kyseinen oppiriita on siis myös endokrinologien sisäinen, josta kertoo muun muassa se, että Suomeen ei ole saatu aikaiseksi yhdelle yleisimmistä kansansairauksistamme käypähoitosuosituksia. Endokrinologian professori on myös sanonut, että yksi syy on myös se, että ei ole riittävän hyviä tutkimuksia tehty asiasta. Niinpä. No sitten Suomessa myytäviä virallisia kilpirauhaslääkkeitä. Ja lähdetään siitä vanhimmasta liikkeelle. Eli mitä en ole tähän merkinnyt, niin on lampaan kilpirauhasesta eristetty kilpirauhasekstrakti. Sitä käytettiin siihen asti, kunnes alettiin sitten eristämään sian kilpirauhasesta sitten tätä hormoneja. Ja näitä lääkkeitä on Armor Thyroid ja Thyroid Erfa. Vuonna 2021 tuli käyttöön. Ja eläinperäinen tosiaan ekstrakti on sian kilpirauhasesta eristetty ja näissä mainitussa Armor Thyroid Thyroid Erfassa on sekä T4, T3, T2 että T1 hormonia. Tässä yhteydessä on ihan pakko mainita, että tämä monen sairaanhoitopiirin alueella kielletty eläinperäinen kilpirauhaslääkitys, kuten esimerkiksi Pirkanmaan sairaanhoitopiirin alueella ja ainakin osittain myös Uudenmaan alueella, niin tämä on siis tosiaankin kielletty. Mutta mielenkiintoista on, että USA:n yksi presidenttiehdokkaista, Hillary Clinton, käyttää nimenomaan Armor Thyroidia. Luulenpa, että häntä ei ketkään puoskarit hoida, vaan erittäin arvostetut ja osaavat endokrinologit. Sitten on liotyroniin ja toinen valmiste Typon, joka on saksalainen. Liotyroniin eli triodityroniini sai myyntiluvan vuonna 1956. Ja se on siis synteettinen T3-lääke. Ja T3-lääke tämä on siis heti solulle käytettävässä muodossa, eli niin sanotusti aktiivinen muoto. Ja tässäkin yhteydessä on ihan pakko mainita, että edesmennyt kuuluisa USA:n presidentti J.F. Kennedy käytti triodityroniinia jo 1950-luvun alusta lähtien, ennen kuin se oli vielä saanut myyntilupaakaan. Hän käytti triodityroniinia 50 mikrogrammaa päivässä. Sitten tuli tyroksiin. Vuonna 1964 se sai myyntiluvan ja se on siis tämä synteettinen T4-hormoni tai varasto- tai esihormoni. Ja tähän on ihan pakko sanoa sellainen asia, että pelkkä T4-valmiste on siinä mielessä epäfysiologinen, jos mietitään sitä perusfysiologiaa, mitä kilpirauhasessa on. Eli se tuottaa tätä T4, 70-80%, sitä aktiivista muotoa 20-30%. Eli jos me matkitaan tätä ihmisen fysiologiaa, niin sen pitäisi olla tällainen yhdistelmävalmiste. Mutta tiedämme, että kaikille sekään ei toimi. Ei synteettisenä eikä eläinperäisenä, vaan puhtaalla T3-lääkityksellä. Ja tähän saattaa liittyä todellakin juuri nämä deioninasi-entsyymien geenivirheet, jotka voivat siis olla eri asteisia.
Eläinperäinen ja T3-lääke oli yleisesti käytössä 70-luvulle asti, kunnes Thyroxin syrjäytti nämä lääkkeet ilman kunnollisia vertailututkimuksia. Ja kunnollisia vertailututkimuksia ei ole tehty edelleenkään. Ja nämä tutkimukset, jotka on tehty, niin niissä on kriteerinä, että tämän TSH eli aivolisäkkeen, tämän piiskahormonin, tulisi olla samalla tasolla näillä kaikilla tutkittavilla kilpirauhaslääkkeillä, mutta kun tiedetään, että T3 vaikuttaa nimenomaan sinne aivolisäkkeeseen selvästi muita lääkkeitä herkemmin, niin silloin tämä terapeuttinen taso jää muualla elimistössä selvästi alhaisemmaksi. Ja tässä yhteydessä haluan mainita myöskin tämän Kilpirauhasliiton kyselytutkimuksen, jossa yli 90% vajaatoimintapotilaista tuli oireettomaksi tai lähes oireettomaksi T3-pohjaisilla kilpirauhaslääkkeillä. Thyroxin jäi selvästi tässä kilpailussa. Ja haluan huomauttaa ja muistuttaa, että kaikki kilpirauhaslääkkeet kuuluvat turvallisimpaan turvaluokkaan A. Ja on hämmästyttävää, mitenkä mediassa on kaikenlaista propagandakirjoittelua siitä, että joku lääke on hirvittävän vaarallinen. Sille ei löydy minkäänlaista tieteellistä pohjaa. Tutkimusten mukaan erittäin pitkän käyttökokemuksen mukaan vauvat, lapset, raskaana olevat ja vanhukset voivat käyttää näitä kilpirauhaslääkkeitä, ihan niitä kaikkia, jotka edellisessä slaidissa esitettiin. Ja vertailun vuoksi voisin sanoa, että esimerkiksi Purana eli ibuprofeeni kuuluu FDA mukaan luokkaan C. Eli A on turvallisin, B on seuraavaksi ja C on sitä edellinen. Ja Panadol kuuluukin luokkaan X. Eli sitä ei, mikä on mielenkiintoista, että välttämättä ei tiedetä, mitkä sen vaikutukset ovat, ja kuitenkin sitä suositellaan käyttäväksi jopa raskaana oleville. Ja tämä slaidi on suoraan USA:n lääketurvallisuusviraston eli FDA:n sivuilta. FDAhan on länsimaisista lääketurvallisuusvirastoista tunnetuin, suurin. Sillä on eniten rahaa käytettävissä ja tiedetään, että mitä FDA edellä, sitä muut perässä. Ja siellä on kerrottu, että vajaatoiminnan tai kilpirauhasen poiston jälkeen on mahdollista käyttää kaikkia näitä lääkkeitä. Eli siellä on T4-lääke, siellä on eläinperäinen Armor Thyroid, siellä on liotyroniini eli T3-lääke ja niitä lääkkeitä on vielä vaikka kuinka paljon lisää. Myöskin alitoimintaisen kilpirauhasen hoidossa nämä samat lääkkeet toimivat joko yhdistelmänä tai yksinään. Ja sitten myös muissa tämmöisissä, kun halutaan testata tuota kilpirauhasta, eli tämmöinen niin sanottu suppressiotesti, niin siinäkin nämä kaikki lääkkeet ovat käytettävissä. USA-lääketurvallisuusvirasto on kirjoittanut esimerkiksi Sytomelista, joka on puhdas T3-lääkitys. Tuo on suoraan sieltä otettu ja käännös suomeksi on, eli yleisesti kilpirauhashormonin vasta-aiheina on, että niitä ei saa käyttää, mikäli potilaalla on diagnosoitu, mutta hoitamaton lisämunuaisen kuoren vajaatoiminta. Myös kaikkien muidenkin kilpirauhaslääkkeiden kohdalla on tämä sama muistutus. Se on ehdoton vasta-aihe ja samaten sitten se on ihan kaikkien kilpirauhaslääkkeiden kohdalla. Ja onkin mielenkiintoista, että miksi yleisesti ottaen esimerkiksi terveyskeskuksissa, kun määrätään kilpirauhaslääkitys, niin ei mitata kortisolia. Ja jos joku kilpirauhaslääke ei toimi, niin senkään jälkeen ei välttämättä mitata kortisolia, vaan ajatellaan, että jaaha, tämmöiset oireet, että pannaanpa korvien välisyyksiin ja masennuslääke.
Tämä on erittäin monen kilpirauhaspotilaan tarina. Ei ole sekään minun oma keksimä. Myöskin Fimean lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskus, tämä on suoraan sieltä, eli tyroksiinissakin vasta-aiheena on hoitamaton lisämunuaisen kuorikerroksen tai aivolisäkkeen etulohkon vajaatoiminta. Ja varoitukset ja käyttöön liittyvät varotoimet. Jos potilaalla on lisämunuaisen vajaatoiminta, se on hoidettava asianmukaisesti ennen tyroksiinihoidon aloittamista. Tyroksiinihoidon aloittaminen lisämunuaisen vajaatoimintaa sairastavalle potilaalle voi johtaa akuuttiin Addisonitaudin kriisiin, jos potilas ei saa lisäksi kortikosteroidihoitoa. Ja nyt tästä hydrokortisonihoidosta on myöskin tullut tämmöinen kuuma peruna, että hui vaarallinen lääke. Hydrokortisoni muistuttaa eniten elimistön omaa kortisolia. Se on siis eri lääke tietyllä tavalla kuin pitkävaikutteinen prednisolon tai prednison, joka pitää kortisolitasot pitkään korkealla, kun taas hydrokortison on lyhytvaikutteinen, joten sillä pystytään matkimaan sitä elimistön fysiologista normaalia kortisolikäyrää. Ruotsalaiset on tutkinut myös hydrokortisonia 5 yliopistosairaalassa ja heidän mukaan 20-40 mg hydrokortisonia päivässä 2-3 vuoden ajan ei aiheuttanut minkäännäköisiä haittavaikutuksia. Sitten mennään tähän kiistaan, jonka kohteeksi Suomessa lukuisat lääkärit, ei-endokrinologit pääasiassa, on joutuneet. Mä haluan tähän esittää kysymyksiä. Mikä on kollega ja endokrinologi, joka tekee kantelun Valviran lääkäristä, joka on saanut potilaan työkykyiseksi vain 1,5 kuukautta kestäneellä T3 hydrokortisonihoidolla? Ja sitä ennen potilas on ollut lähes vuoden erilaisten lääkekokeilujen varassa toiminta- ja työkyvyttömänä. Työterveyslääkäri oli sitä mieltä, että väärin sammutettu tulipalo. En tunne näitä lääkkeitä, tehdään kantelu Valviraan. Valviran pelossa osa kollegoista antaa ennemmin potilaan joutua hengenvaaraan kuin aloittaa potilaalle Valviran kieltämän, mutta potilaalle elintärkeän hydrokortisonilääkityksen. Tästä kuulin juuri muutamia päiviä sitten erään toimittajan seikkaperäisen kertomuksen siitä, kuinka sisätautilääkäri, joka oli joutunut Valviran valvonnan kohteeksi, ei uskaltanut antaa hänelle hydrokortisonia, vaikka hän oli menehtyä Addisonitaudin kriisiin. Mikä on kollega ja endokrinologi, joka käskee ensiavussa olevalta potilaalta lopettamaan elintärkeät T3 ja hydrokortisonilääkitykset yhtäkkisesti, jolloin potilas joutui hengenvaaraan saaden 2 vuorokauden sisällä lääkityksen lopettamisesta vakavan astmakohtauksen, virtsaummen, suolilaman, rytmihäiriön ja lopuksi tajunnan tason laskun ja kooman. Onneksi anestesialääkäri kuunteli potilaan omaisia ja hänelle aloitettiin T3-lääkitys teho-osastolla ja potilas alkoi virkoamaan. Mikä on kollega ja endokrinologi, joka tekee ensin kantelun T3-lääkettä määränneestä kollegasta ja alkaa sitten itse määräämään potilaalle kyseisiä T3-lääkkeitä? Mikä on kollega ja endokrinologi, joka käskee tekemään kantelun Valviraan kaikista T3-lääkkeitä määränneistä lääkäreistä? Tai mikä on kollega ja endokrinologi, joka tekee kantelun Valviraan ja Fimeaan täysin tekaistuilla väitteillä, väittäen potilaan joutuneen teho-osastolle T3-lääkkeen yliannostuksen vuoksi, vaikka potilaalla ei edes ollut glimmeriä, hän oli valvontaosastolla ja pääsi saman vuorokauden aikana täysin hyväkuntoisena. Ja liotyronin hoito oli 5 mikrogrammaa, eli pienin mahdollinen. Ja hänestä ei oltu edes otettu kilpirauhaskokeita. Ja sain sitten kuulla senkin, että tämä oli vuonna 2013 ensimmäinen tapauskeisi, jossa ilmoitettiin Fimeaan eli Suomen lääketurvallisuusvirastolle haittavaikutuksesta.
ja tämä haittavaikutus osoittautuikin aivan bluffiksi. Mikä on kollega endokrinologi, joka väittää, että potilaalle on aloitettu suuriannoksinen lioturonin hoito, vaikka potilaalle on aloitettu kyseinen lääkitys pienimmällä mahdollisella annostuksella? Mikä on viranomainen, joka on ylittänyt toimivaltansa puuttumalla perustuslaillisiin oikeuksiin, sanan ja mielipiteen vapaudesta, vaatimalla väliaikaisen rajoituksen saanutta lääkäriä muuttamaan mielipidettään pysyvästi kilpirauhassairauksien hoidosta? Valvira on puuttunut perustuslaillisiin oikeuksiin mielipiteen vapauteen. Mutta sen sijaan Valvira itse muuttaa lausuntojaan kilpirauhasen hoidosta. Valviran rajoituspäätös erään lääkärin kohdalla 9.7. vuonna 2014 perusteena on aloittanut potentiaalisesti vaarallisen pelkkää T3-hormonia sisältävän liotyronin lääkityksen, jota Valvira pitää epäasianmukaisena. Seuraava Valviran lausunto, jonka sen piti tehdä hallinto-oikeudelle 1.12. vuonna 2014. Valvira ei ole kieltänyt T3-lääkkeiden käyttöä eikä pitänyt sitä epäasianmukaisena tyroksin lääkityksen kanssa. Kunnes viime keväänä Iltalehdessä 5.5. haastateltiin Valviran ylilääkäri Markus Henrikssonia, jossa Markus Henriksson sanoo, ei T3-monoterapialle ole esteitä vastuullisesti toteutettuna. Kuinka voi lääkäri muuttaa mielipidettään pysyvästi, jos Valvirakaan ei sitä tee? Mikä on viranomainen, joka on ylittänyt toimivaltansa puuttumalla lääkäreiden lääkkeiden määräämiseen siitä huolimatta, että eduskunnan oikeusasiamies on antanut lausunnon Valvirasta tehtyihin kanteluihin liittyen? Oikeusasiamies on sanonut, Valviran toimivaltaan ei kuulu asettaa yleisiä ehtoja lääkkeiden määräämiselle, mutta silti väittää julkisesti, ettei kyseinen asia kuulu heidän toimivaltaansa. Mutta samanaikaisesti salaisesti julistetuissa päätöksissään asettaa vastoin oikeusasiamiehen ohjeistusta lääkäreille yleisiä ehtoja lääkkeiden määräämisestä. Eräällekin lääkärille sanottiin, jos kirjoitat vielä yhdenkin T3-reseptin, niin rajoitamme oikeuksiasi. Ja eräälle on aloittanut potentiaalisesti vaarallisen pelkkää T3-hormonia sisältävän liotyronin lääkityksen, mikä on Valviran mukaan epäasianmukaista. Tai ei ole aloittanut ensisijaisesti tyroksiinlääkitystä, tai ei ole käyttänyt liotyronin hoidon rinnalla tyroksiinlääkitystä. Onko minun käsityskyvyssäni jotain vikaa? Valviran toimivaltaan ei kuulu asettaa yleisiä ehtoja lääkkeiden määräämiselle. Mikä on viranomainen, joka ei useista pyynnöistä huolimatta anna lääkärille ohjeita, kuinka tulisi Valviran näkemyksen mukaan toimia, jotta väliaikainen rajoitus voitaisiin purkaa? Mediuutisissa syksyllä Valviran ylilääkäri Henriksson sanoi, että lääkärin tulee olla aktiivinen Valviran suuntaan anoessaan takaisin lääkärin oikeuksiaan. Mutta kun tätä pyydetään, anna minulle ohjeita, niin ei ohjeita tipu. Mielenkiintoista. Mikä on viranomainen, joka toimii kilpirauhaskiistassa samanaikaisesti sanktioita jakavana instituutiona ja toisaalta toisessa paikassa puolueettomana lausunnonantajana? Ja mikä on viranomainen, joka pitää asiantuntijoinaan jo alun perin puolueelliseksi osoittautuneita endokrinologeja, jotka toimivat samanaikaisesti asiantuntijana sekä toisista lääkäreistä ilmoituksia tekevinä kantelijana? Mikä on viranomainen, joka Helsingin hallinto-oikeuden mukaan on toiminut lainvastaisesti, rajoittaessaan T3-lääkettä määräävän lääkärin oikeuksia? Mikä on viranomainen, joka halveksii Helsingin hallinto-oikeuden 6 tuomarin yksituumaisia päätöksiä, painoamalla edelleen kaikkia T3-lääkkeitä määrääviä lääkäreitä? Kuulin tässä muutama päivä sitten, eli
Valvira vainoaa lääkäreitä yksistään myös sen takia, että lääkäri on potilaan näin halutessaan kirjoittanut lähetteen RT3-tutkimukseen. Ja mitä siitä on ollut seurauksena? Valvira on pyytänyt kaikista niistä, joille on tehty tämä laboratoriolähete, potilaspaperit. Mikä on viranomainen, joka sivuuttaa täydellisesti tuhansien potilaiden oman arvostelukyvyn ja tahdon päättää omasta hoidostaan ja lääkäristään? Mikä on viranomainen, joka on vaarantanut ja vaarantaa edelleen vakavasti potilasturvallisuutta, aiheuttaen toimillaan sen, että potilaat ovat jääneet ilman hoitavaa lääkäriä ja heille elintärkeitä kilpirauhaslääkkeitä. Oikeusprosessien kautta oikeuden saaminen kestää useita vuosia. Onko tämä tarkoituksenmukaista? Hallinto-oikeudessa prosessit kestää vuodesta 1,5, korkeimmassa 1,5–2 vuotta, yhteensä 3–4 vuotta. Lisäksi mahdolliset jatkokäsittelyt ihmisoikeustuomioistuimessa. Ja edelleen oikeusprosessit vahingonkorvauksista valtiolta, Valviran virkamiehiltä ja terveydenhuollossa toimivilta virkamiehiltä, jotka ovat tehneet perättömiä ja valheellisia ilmoituksia niin Valviraan kuin Fimeaankin. Onko Suomen valtiolla varaa tällaiseen? Kuka valvoo Valviran toimia? Periaatteessa sosiaali- ja terveysministeriö, jonka ylimpänä virkamiehenä tällä hallituskaudella on sosiaali- ja terveysministeri Hanna Mäntylä, perhe- ja peruspalveluministeri Juha Rehula. Tämä on hätähuuto teille, arvoisat ministerit. Kiitos mielenkiinnosta.